No niin, täällä on taas Mirokaa ja... Jopa Tsukol Megasi. Ja tästä jatkuu. Ja niin... Ja mä löysin kultaa! Mut meillä ei oo Iron Picki. Hei, oota. Mä hoidan. Missä on? Tee uuni, täällä on. No niin, laita crafting table siihen. Ne on mun kullat. Kai mä saan puolet. Riippuu, paljon sitä on. Et välttämättä saa mitään. Jos sitä on 2, niin toinen mulle. Mutta jos sitä on 3, niin mä saan kaikki, koska mä noin löysin. No niin, mä sulatan täältä. Ei jaa, se on sun spellillä. Joo. Ei ota sieltä heti, kun saat niin 3 ironia ja anna mulle. Mä hakkaan ne, mutta sitten me tasataan jakone. Ei kun minä hakkaan mun löytämät. Lake kuis. No niin, anna mulle 3. Mä sain achievementin. Wow. Anna mulle 3 ironia. Oota, tää on sulattanut vasta 2. Koska on 3. Sanotaisiko, että nyt. Noniin. Tossa. Missä ne on? Tossa. Thank you. Thank you. Noin. Hihi. Mäkin teen Anna mulle edes tikkuja. Niitä oli 2. 2. No. Toinen mulle. Onko ihan varma? Olen. En välttämättä anna. Saat noi. Mitkä? Tässä on 2 tikkiä. Tässä on crafting tablein takana. Hoida, kiitos. Ja sit mä annan sulle mun ironeita vähän. Älä nyt sitä crafting table vielä, kun mä teen iron miekankin. No, pistä sitten siihen toinen ja saat nuo. Mä en anna sulle mun kultamalmeja. Se on sitten muun, että... Mä löysin lisää muuten rautaa. No joo. No jaa. Tää oli vaan 1. Ui! 2 creeperia. Hihi. Mä tarvitsen lisää niitä stikkejä. Hihi. Mitä sitten? Anna tänne ne! Ai stickit. Mm. Miksi? En ollut. Ei kun mä tarvitsen lisää vaan. Mitä sitten? Yllätys. Just. Ja toi crafting table lähtee tosta nyt. Ei kun mä tarvitsen sitä. Miksi et sä käytä omaasi? Ei mulla ole omaa! Ei mulla oo omaa. Eipä. Ei ole. Nyt on. Ja nyt niitä stikkejä. Älkää. No en mä voi No ei sitten. Mä en voi tehdä miekkaa ollenkaan. Wow. Rakekuit. No eipä teenkin armoria. Jee, nyt mulla on pantsit. Ja loput on sun tuolla uunissa. Paitsi nää 4. Anna mulle nyt edes 2 tikkiä. Älä untane. No mä tarvin... Anna nyt ees. Mitä sä annat mulle vastineeksi? Olisiko 34 siementä? Ei kerpaa. No eikö kelpaako puuhakku? Ei. Kelpaako 4 iron malmia? 4. Anna. Heti. Tossa on ne. Hop. Oh jee, mulla on nyt 4. Voi perjantai. Hihi, mä pompin sun kamujen päällä. Kohta mä pompin niissä paremmin. No et pompi kohta, kun mulla on jo kypärä ja housut. Ui. Mitä? Ei mulla mitään. Teinkö mä jotain? Et. Asuttaisko täällä väliin? Mä löysin kuulee hiilen takaa ironia. Mäkin hakkaan tästä vähän hiiltä. Et hakkaa tästä mun ironista. Ei kun mä hakkaan tästä hiiltä. Tästä sun vierestä, kun tässäkin oli hiiltä. Lisää ironia. Tehdään tähän koti. Okei. Mutta mistäs me hommataan sitten puuta? Ai puuta, sullahan on puuta vaikka kuinka paljon. 45. Ja tässä on 46.
Tuossa on yksi lankku. Mä menen tutkiin tän. Mitähän täällä on? Ei mitään. Katso minua. Olen kova äijä. Kuka on kova äijä, joka löysi kultaa? Otto. Mä löysin kultaa, mut yhden. On 2. Mä katon löytyykö sen takaa mitään. Tai lisää jopa. Ei löytynyt, mutta sen lisäksi mä löysin ironia. Ei haittaa. Ja vaikka kuinka paljon ironia. Vau! Joo, mä rupeen rakentamaan tänne kotia. Joo, sä oot meidän kodin rakentaja, herra. Tässä on taas ironia. Mutta säkin kyllä autat. No joo, autan. Heti auttamaan. No enkä kun mä tutkin näitä tutkimattomia luolia. Tutkin näitä tutkimattomia luolia, Joo, näitä ei oo tutkittu. Odota nyt. Zombi! Olet minun armas ystäväni. Mut sä oot vesivirta. Eikö? Pestis. Sanotaanko mieluummin pestis? Elikkä niinku pyllystis. Täältä me tultiin, eikö? Oi tuu nyt. Ajaa. Mä löysin ironia tästä meidän kodista. No mä tulen sinne kotiin. Mukanani 1 kulta ja 8 ironia. Mä saan taas chestplatein. Mikä oli chestplate? No, ei ainakaan rintapanssari. Niin. Mä pelästytän sut. Jaa, sä teet kengät jo. Säpä toimit nopeasti. Ja. Mäkin tein kengät, näin. Kohta mulla on kaikki. Katso minua, kato mua. Mä oon kovan näköinen. Ja mäkö en oo, koska mulla on samanlaista. Koska tää sulattaa just mulle seuraavia. Mun nyt rakentamaan tätä sen aikaa, kun ne sulaa. Hei, onks TGL täällä? Oo. Ja. Tämähän on TGL:n oma servo. Niin. Noniin, ja sinne pannaan kullat. Ja niin, mullahan on jotain lihaakin aika paljon. 1 kana ja 2 pihviä. Mutta ne on kaikki raakaa. Ruvetaan kohta lopettamaan. Alrighty. No niin, nyt mulla on 1 kulta. Saat rakentaa kyllä loput. Mä oon hakannut jo stackin ja 1. Stacki 11. Hei, anna mulle vähän puuta, että molemmat saa chestin. Anna mulle 16 puuta. En anna niin monta. Sä saat vaan 8. No 1 chesti. Annapas kaikki muut takas paitsi, että sulle jää 8. Joo, odotan mä vähän. Tossa. Ja jos sulla on yhtäkkiä joku... odotas paljos... Ja mun chesti on tuossa. Miksi sä sen siihen pistä, kun täällä on meidän koti? Dörp. No, annetaan näiden mun juttujen täällä kuitenkin nyt sulaa tällä hetkellä. Johannes, No, tos katsomaan tätä meidän kotia ja kato mua. jaa, sulla on kaikki ironit, koska nyt mäkin on just tekemässä Älä urppaa mulle. Okei, mulla on kaikki iron armorit. Ai ja mulla on triple chesti. No niin, koska sulla on puuta, anna nyt mullekin vähän puuta. Vai? No että... Mä saan tuplat chestin. Miksi et oo hakannut? No niin mulla pitäis olla, mutta kun ei ne aina oo täällä, niin ehkä sulla on osa mun puista. Mähän annoin kaikki mun 16 puuta sulle. Annapas, koska sanoit nyt 8, niin nyt sun pitää antaa mulle 8, niin se on että molemmilla on, että mä saan ne mun puut takaisin, eli 8 mulle. Kiitos. Sä et saa ton enempää. Sä hakkaat ite 1 puun, jos hakkaat.